Sulzer on globaali pumppujen ja kompressoroiden valmistaja. Tällä Karhulan pumpputehtaan tuotantolinjalla valmistetaan prosessipumppuja ja tässä testaussolussa tehdään niille suorituskykytesti. Pienin pumppu on kädessä pidettävän kokoinen, suurin henkilöauton painoinen. Tälle välille mahtuu 200 eri kokoista pumppua. Pumpun koeajolla varmistetaan, että pumppu täyttää sille asetetut suorituskykyvaatimukset. Testausasemassa on yhteensä 3 robottia, molemmilla puolella asemarobotti ja yhteinen keskusrobotti. Toisella puolella testataan pienemmät ja toisella puolella suuremmat pumput. Testataan, että asiakas saa sen tilavuusvirran ja nostokorkeuden, jonka on tilannut. Automaattitrukki AGV tuo pumpun koeajosoluun. AGV tiputtaa pumpun rullaradalle. RFID lukee pumpun reseptin, jonka jälkeen ohjelmoitava logiikka jakelee kättelyvuoroja solun eri laitteille ja roboteille, jotka suorittavat parametrisoituja rutiineja. PLC siis toimii solun masterina. Robotti kokoonpanee koeajoputkiston pumpun ympärille. Operaattori seuraa ja hallitsee solun tilaa valvomohuoneessa olevalta valvomosovellukselta. Kuljetin siirtää pumpun hydrauliikkapöydälle, joka nostaa pumpun oikeaan korkeuteen. Tämän jälkeen tehdään konenäkösovelluksen avulla laippojen skannaus. Skannauksessa tarkistetaan, että varmasti on oikea pumppu ja tehdään pieniä korjauksia, jos valumitoissa on heittoa. Pumput ovat valukappaleita, jolloin niiden pinnat ovat mittavaihtelevia valmistustoleransseista johtuen sekä pinnat eivät usein ole suoria. Pinnoissa on suurimmassa pumpuissa jopa senttimetrin suuruisia mittavaihteluita. Tästä johtuen on jouduttu ottaan käyttöön konenäkösovelluksia ja voima-anturointia. Putkiston kokoonpanossa haetaan putkistorevolverista ensin imuputki, joka liitetään putkiteleskooppiin. Putkiteleskooppi tarraa putkesta kiinni, robotti siirtyy kelluntaan, eli robotti seuraa putkiteleskoopin liikettä, kannattaen samalla putkea. Kellunnassa hyödynnetään robotin voima-anturointia, jolla pystytään vapauttamaan yksi tai useampi akseli. Kun imuputki on tuotu paikalleen, on asemarobotin vuoro. Asemarobotti tuo hydraulipuristimen pumpun laipoille ja puristaa pumpun laipat toisiaan vasten. Hydraulipuristimella saavutetaan riittävä puristusvoima laippojen väliin. Tässäkin hyödynnetään voimaohjausta niin, että puristin mukautuu valupinnan vinouteen. Pumpun poistopuolen putkiston kasaaminen suoritetaan yhtäläisesti imuputkiston kanssa.
Kun putkisto on saatu kokoonpantua, kättelyvuoro siirtyy prosessiautomaatiolle, putkisto täytetään vedellä ja pumpun koeajo käynnistyy. Koeajon jälkeen putkisto pitää myös purkaa pumpun ympäriltä ja pumppu lähtee prosessissa eteenpäin kohti maalausta. Robotilla ei ole varsinaisia työkaluja, vaan se käsittelee putkistokomponentteja ja hydraulipuristimia. Hydraulipuristimet ja putkiston osat ovat liitettävissä robottiin työkaluvaihtajilla. Työkaluvaihtajien avulla vältytään käyttämästä useammanlaisia robottitarttujia. Solu on suljettu solu, jossa on seinät ja ovet ympärillä. Kulkuaukkoja valvotaan turvaskannereiden avulla ja jokaisella robotilla on käytössä SafeMove-toiminnallisuus, jossa on siis ohjelmallisesti kerrottu robotille kielletyt ja sallitut työalueet. Robotiikka on suunniteltu olemassa olevan tuoteperheen ympärille, joten suunnittelu on tehty olemassa olevan tuotteen ehdolla ja tuotetta ei lähdetty muuttamaan robotiikan takia. Haasteena oli saada solu toimimaan yli 200 erikokoiselle pumpulle niin, että ohjelmointi on tehty parametrisoidusti. Solun suunnittelussa hyödynnettiin simulointia, jolla tarkastettiin robottien ulottuvuus ja ratojen liikkeet. Voimaanturointia ei kuitenkaan pysty nykyteknologioin etukäteen tarkastelemaan, jonka takia se jouduttiin tekemään kentällä perinteisin menetelmin. Aikaisemmin pumppujen testaus tehtiin ihmistyönä. Työ on fyysisesti raskasta, taakat painavia, työasennot hankalia ja työ oli siis kuormittavaa. Robotti on kuitenkin työssään väsymätön ja tuotantovolyymia on myös saatu huomattavasti kasvatettua aikaisemmasta noin 3 pumpusta yli 10 pumppuun työvuorossa. Putkiston kasaus ja purkuaika ovat 5 minuuttia suuntaansa. Aikaisemmin yksi työpari teki vuorossa noin 3 pumppua, nyt 3 robottia tekee työvuorossa 10-12 pumppua.